No niin. Nyt ollaan etsimässä Pokemonia täällä sisällä, koska ulkona on niin kylmä. Siinä on heti Yes! Katsotaan mitä saa. Ei ohi. Yes. Mikäs Pokemoni tää on? Sparrow! CP8Y. Tuonne. Yes. Kyllä saanko mä nyt se? Sinne jäi. Woohoo! Gotcha! Sparrow was caught. Okei. Okay. No niin, se on tommonen. Okei. Okay. Ja siinä tuo. Ja taas löyty. Siis mä pelaan sisällä Pokemonia. Täältä löytyy... Ei mulla ole palloja. Täältä karkuun. Mitäs sieltä... Noita palloja pitäis löytää. Ootas, katsotaas tosta. Mitä mulla täällä on. Tavaroissa. Mä en ole täällä oikein mitään. Hei tuolla. Mut mulla ei oo palloja, voi kökkö. Minne mä nyt sen saa? Mä en saa millään. Okei. Tuota, mun pitäis saa palloja. Mä katson tuolta mitä mulla on täällä. Pokemonia. Mulla on täällä 66 Pokemonia. Mulla on munia on 2/9. Hei, mitä mä näillä munilla teen? Mä en ymmärrä, miten mä pystyn käyttämään näitä. Joku voisi heittää vinkkejä, että miten mä oikein... Niin mun pitää kävellä vissiin 2 kilometriä, että mä saan tuon munan ilmeisesti. Joo, ok. Tuolla on Pokemonit. Mä katson täältä, mitä mulla täällä on. Pokédex, itemiset, mun tavarat. Mulla ei nyt mitään, mä pystyn noita... Egg-inkubaattoria. Mä ymmärrän, mitä mun pitäisi tehdä tässä. Nyt kävelen tässä. Katsotaan nyt, mistä täältä mitään. Yläkerta on pieni pekkaus. Täällä on näitä, mutta mä en saa näitä kiinni. Mulla ei näitä munia. Voi kökkö. No pokeball. Se pystyy. Koulussa, okei. Ei mä tuu jalat alle. Tuossa olisi 2 örkkiä, mutta mä en saa niitä, koska mulla ei ole noita palleja. No niin, mulla on niitä sisään Pokemonin menossa. Mä en varmaan saa tän kummosempaa Pokemon-videoa tehty, kun mulla on niitä palleja. Mun pitää huomenna yrittää tehdä uudestaan. Niin. Mut tässä toki mun nimimerkki on Jokke78. Nyt siinä olisi 2 Pokemonia olisi, mutta mä en saa niitä, kun mulla on niitä palleja. Tuolla ulkona niin pirun kylmä, sinne ei lähde kyllä erkkikään. Niin. Mä teen huomenna sitten uuden videon. Mutta nähdään huomenna sitten uuden kerran, niin mä päätän mun lyhykäisen Pokemon-videon tähän. Niin heittäkää hei Pokemon, ketkä osaa pelata, niin heittäkää mulle vähän neuvoja, mitä mun kanssa pelata tässä. Mä en oikein ymmärrä tää peliä. Niin miten mä pystyn yhdistämään, miten mä saan niistä vahvempia noista mun Pokemonista. Niin heittäkää mulle vinkkejä. Kiitos. Tilatkaa kanava Mr. Jakki 78. Me nähdään. Moi moi.